sinne Pedersenin jälkeen kakkoseksi. Norjalainen vielä metrin pidemmälle ja siinä on tietysti lähtölava oli. Kun sitten Niko Kytösaho seuraavaksi ja nyt ovat odotukset korkealla. Erinomaisesti kulki treenihypyt suomalaishyppääjällä. 233 metriä on suomalaisen ennätys. Rone lentää siellä myös lähellä ja suomalainen tuo muuten hyppyä loistavasti! Tähän me maalailtiin Niko Kytösaho, 24-vuotias härmänpoika pistää tuulettaen ja ihan syystäkin on meillä mieletön avaus kyllä Lentomäen maailmanmestaruuskilpailuihin. 232,5 metriä. Nyt on ihan syytä ja kyllä iloita ja ottaa tästä kaikki irti. Superveto kyllä. Nyt se, mitä pienessä mäessä on nähty Nikolta oikeastaan kauden, on kyllä upeata lentämistä. Kova paine tuolla loppulennossa, mutta just olin sanomassa sitä, että ajattelinkin aluksi vähän niin, että ja Hakolan kanssa juttelin tuossa, niin, että mies on pikkusen rauhoittanut omaa tekniikkaansa. Ei ole niin aggressiivinen, aktiivinen siitä keulalta, kunnioittaa mäkeä pikkusen enemmän. Nyt se jalan työntö tulee hyvin hyppyrin pöytään vasten, upeasti lähtee lentämään. Ja sitten kun tämä mies pääsee lentämään, niin se ei jää enää siitä kiinni. Mies kyllä hanskaa hienosti tuon lentovaiheen. Upea veto, hieno avaus. Todella komea. Jaettu 7. tila avauskierroksen jälkeen. Nyt vain sipuli viileänä, ei muuta kuin hyvää matkaa sinne Kulmin Lentomäen toiselle kierrokselle ja taistelemaan parhaassa tapauksessa jopa mitaleista, jos tämä kierros menee kohdalleen ja mittaa tulee hyppyyn. Hyvin päättäväisesti vie kyllä ainakin käsillään tuota omaa hyppyään eteenpäin. Ja kantaa loistavasti! Niko Kytösaho on päivän onnistuja, on jokerikortti. Erinomainen suomalaispäivä Nikon puolesta. Ollaan Kulmin Lentomäessä nähty. Se on mainio hyppy, lähelle 220 metriä myös tähän toiselle kierrokselle. Iloinen suomalainen mäkipäivä. Niko Kytösaho on reippaasti 10 kärjessä, kun tämä Kulmin avauspäivä on hypätty. Tulihan se sieltä, 2 onnistunutta kilpailuhyppyä, oli todella rennon näköinen ja nyt niin kuin mahtavasti Niko säilytti sen maltin siellä, niin kuin sanoitiin se, että ei mene yliyrittämiseksi siellä ja missään nimessä ei ole kyse siitä, nyt vaan päinvastoin kaikki pelasi tuolla keulalla hyvin ja tämä loppulento on kyllä hienon näköistä, hyvät alastulot saa, hyvät tyylipisteet, nekin on todella tärkeät, jokainen pinna tuolta ja nyt oli olosuhdekin ihan hyvin meidän puolella. Mahtava juttu. Katso tuota kärkeen. Mahtava juttu. Upeaa. Tämä on iloista suomalaista mäkitekemistä. Sitten suomalaiset nyt on jännitetään. Niko Kytösaho. Ja sieltä liikkeelle. Keli on muuten kohdalla pitkälle. Pitää tässä Nikonkin hypätä. On 7. 2. ensimmäisen hypyn ja avauspäivän jälkeen. Sieltä lähtee liikkeelle. Tuo hyppyä jälleen todella maltillisesti. Kädet tekevät myös töitä, kun yrittää saattaa tuo yli 8 metriin. Ja on se onnistuminen. Se on onnistuminen myös vaikeeseen tuulikeliin, mitä katsotaan tätä toista päivää ja avauskierrostakin ollaan nähty. Se on muuten niin, että Kytösaho johtaa tätä kilpailua oman hyppysä, 3. hyppysän jälkeen ja voidaan sanoa, että 3 erinomaista suoritusta ollaan jo suomalaiselta nähty. Vähän siinä kummulla näytti, että näinkö tämä menee, mutta hienosti kyllä Maltto ton lentovaiheen. Yhtään ei lähtenyt painamaan puhki, sitä vaan vei eteenpäin. Maltto tavallaan odottaa, että tulee sitä noustetta, kun nopeus kiihtyy siellä. Todella hieno onnistuminen ja tuossa on kaikki mahdollista tuossa hetkessä. Sitten kun tuo keli vaihtelee, nyt sattuu hyvä tasapuolinen olosuhde siihen, niin hienosti Niko hoitaa homma. Loistavaa, Niko Kytösaho kärkeen vajaan 4 pin. Upea kisa nähtiin kyllä tuossa tämän pitkän odottelun jälkeen ja niin kuin sanoit, niin valo ei vaan riitä tuolla sitä toista kerrosta viemään läpi ja vähän toi olosuhde itse asiassa rauhoittui siinä, että tuuli ei olisi ollut enää ongelma, että varmaan tämä todennäköisin ratkaisu on sitten tämä valon puute tuolla, mutta ei mitään. Krafti saatiin mestariksi ja täytyy sanoa, että Bellingerin nousu tuolta oli todella kova tuossa toisella kierroksella. Bellinger pääsi sille omalle tasolleen ja sitten nämä muutamat pienet yllätykset kuitenkin, mitä voidaan sanoa. Timi Zajc tippui sieltä vähän taaksepäin, on varmasti super onnellinen muutaman minuutin jälkeen tuosta pronssin